haetaan tuo linja sinne kallion reunaan ja voimalla mä tiedän, niin sit tulee sieltä sinne tuppuun ja rajataan vähän mäntyyn. Kyllä oli hyvä suoritus. Sieltä neljä tuottaa hakee uutta reittiä. Tää on vartaa, mitä se on tuo sieltä poisten välistä. Nätisti tulee pojalla on tämä etupyörien tämä karva, oranssi karva on kyllä todella sykähdyttävä tässä kilpa-autossa. Kakko on myöskin samaa ainetta, että se on vähän uhraantunut. Ja se oli pistesaalis täältä pätkältä kuhtautta täynnä. Ei muuta kuin hieman perutellaan alaspäin ja mennään pois pätkältä. Tällaista tämä maasto-auto on. Aina ei päästä maaliin, mutta yritys on kuitenkin kovaa. Ja kun näin tästä juustosta katsoo tätä rataa ja mistä autot tulevat, niin sitä kyllä millään voisi uskoa, että siitä autolla tullaan ylös. Niin saa menos oikein. Niin saa menos. Kiipe takaisin tänne, en mä jaksa alas tulla. Sulla on kunto parempi kuitenkin, saat. Mä tänne, kun ei kuule mitään. Ja täällä jäätelö keskivieressä
on noin 5 minuutin päästä väliin. Tässä taas testaamaan tällä motocross-rataa Land Roverin kyydissä. Täällä itsekin odottelee kyytiä. Vielä mukaan mahtuu 3 reipasta matkustajaa. Eli täällä nyt myydään jäätelöä. Täällä pääsee myöskin Land Roverin kyytiin. Eli lipputankojen luona varikkoalueen vieressä. Täällä kaksilla peltamien nostaleisille, mitä rakentuu. Tämä on tuntunut, että puolelle kyllä jäljää mukavasti. Ja aika pehmeäksi tullaan tästä ylös. Sitten vähän pustetaan kaasulla. Ja rauhallisesti tästä tullaan vääntöä, mitä tässä turvariitteisi tuntuu löytyvän. Eli 15 000 kielestä tästä ajellaan ylämäkeä, että tällainen voi hankita vaikka vaimolle kauppakassiksi. Tänne mahtuu tosiaan sisälle isompikin katras. Täällä on 4 saskia nuorta miestä takapenkillä tällä hetkellä suostusovussa. Että ja 2 vielä parapaikkaa tuolla ihan perällä. Sille sopii nuo perheen pienimmät tai sitten lastenpallot. Ja tämä lantikallari kyllä varmasti tänään tosi toimii, koska jälkiluvuttaja tulisi aikaa ja mennyt umpeen. Mutta ihan hyvän kilpautonkin saisi. Siirrytään tänne kotospätkälle taas seuraavaan kilpailuun, kun pääsin täällä lantikasta pois. Kiitos kyydistä, eli tuolla tosiaan tuolla varikkoalueella, missä on jäätelön myynti, niin siellä on mahdollisuus päästä Land Roverin kyytiin. Tässä kohtaa ei ole virheitä vielä kenellekään oikein ole tullut.
Nyt tullaan Range Roverin kahdeksikko. Hiljaisena kulisee, tullaan alas. Ensimmäinen tiukka paikka, siitä hoitetaan. Pieni kallio nyt kyllä ajetaan sinne ylös. Ja minkälaista taktiikkaa taloset tässä käyttävät. Suoraan alas. Siitä kallio nyt kylältä. Todella ammattitaitoisesti, hienosti rauhallisesti kääntyy sinne. Kuudella pisteellä läpi. Todella hieno saavutus. Seuraavaksi kutoselle starttaa numero 26. Teemu Oksanen ja Tero Karhu kaksiluvisella Langerollerillaan. Auto on modified luokkaa ja hän näkee, että silloin on kilpailtunut ehkä hieman pitempään kuin tämä kausi. Tai sitten on laitettu todella rajusti. Siellä Markku Partoli antaa asiantuntevia neuvoja pojille ennen starttia. Katsotaan, miten tässä nyt käy. Ja siellä ollaan valmiina starttiin. Teemu starttaa siellä Range Roverilla tähän haastavalle kutospätkälle. Tämä kutosen alkuhan on suhteellisen helppo. Mutta vaikeneen, sitten on vaikeusaste kasvaa tuota loppua kohden huomattavasti. Sieltä Range Rover tulee ihan siististi. Reittimerkkejä hipoen tullaan. Range Roverhan on erityisen hyvä tässä laissa, koska siinä on ollut pieni jouset ja joustovara on pitkä, niin täällä pääsee aika vahvinkin paikkoihin. Tässä Teemu tulee rauhallisesti alas tuota turkulaista kalliota. Kiuha liukuen. Tämä on selvästi vähän erilainen taktiikka, että näin tulevat aivan rauhallisesti. Ja katsovat siihen tuo range sitten parhaiten hakee oman reittiinsä. Sieltä hän nojattaa tuo puuhun ja autohan on tuossa katurekisteröity. Näitä harvoja modified laitteita, mitkä on rekisteröity. Tullaan siinä noin 80 senttiä korkea kivi. Otetaan minä vaan kiinni. No, siellä lähtiin yksi pakki. Eli pojat ottavat uudelle arvion tästä. Ja katsotaan, että rangen maavara tähän ei riitä.
edelläkäijän puolella. Siellä haetaan asentoa tuon starttiin. Ja sitten Muraalin karu lähtee sinne reitille. Sieltä ajetaan muistaakseni viime vuonna, kun voittivat tämäkin Turun kilpailun oman luokkaansa. Niin kokemusta kyllä löytyy. Mitä tullaan esitti? Tässä näkee, että vauhti on vauhtia. Tästä kallion yli ajetaan tuo korkea nyppyön yli, siellä auto menee kun ihan kuin sunnuntaheilussa konsonaan. Siisti tyylipuolen suoritus, Amore Arvonen alastuu tuosta rinteestä, sitten käännetään tiukasti tuonne melkein paikallaan, siellä Alppeli Kutonen puskee kyllä tässä. Mahtaa kun tuossa voima riittää Alppelissa. No niin, sieltä tulee kaikki neljä pyörää puskuvat tyhjää. Ja näin niin sitten tulee sieltä kyllä Tuomas Vitikainen tuolla Murhaiskarulla. Kyllä on hieno suoritus. Meitä tulee vähän jotain peltiä mukaan ja kierretään merkki näistä kahden puumalista. Tämä on kyllä säännöksi rollilla. Suoritus on kyllä todella hieno. Ei kiertakaan autolle vielä pysähtynyt. Sieltä liuuttaa kalliota pitkin alas. Tämä viimeinen paha veto siitä kallion reunaa ylös. Noin, ja hienosti tulevat. Kyllä tänä vuonna kun kyllä tämä Vitikainen Burnley-varion kanssa. Tässä kilpailussa varmaan voittaja suosikkien joukossa. Ja siellä puhtaasti. Käännetään sitten maalikaudelle. Tämä oli kyllä hieno suoritus. Se oli tullut tätä vauhtia puhtaava läpi. Kilpailujohtaja, saanko tänne kolmospätkän alkuun tulostietoja? Joka valimaisuokaa tuosta hallittuna tujo. Hammalla ja tujolla tuolla verotujolta. Kilpailussa on 6 pätkää, 3 pätkää täällä varikkoalueen puolella ja 3 pätkää tuolla
aukeaan toisella puolella, Ravain uuden vankilan puolella. Eli vähän kauempana katsoen tuosta varikkoalueesta. Iltapäiväkahvin aikana on mahdollisuus nauttia myöskin jäätelöä ja makkaraa tuolla Turun moottorikerhon kioskissa, mikä sieltä tulee varikkoalueen vieressä. Siellä on myöskin mahdollisuus päästä oikean Land Rover maastoauton kolmastarjalaisen kyytiin. Se voisi tuosta talvella kääntyä. Kuljettajat siellä jäävät neuvottelua katsojia. Tänään on mukana 25 osallistujaa. Viidessä eli luokka runa. Runa on 6. Marko Antikoski. Sanda vuorossa. Tänsä kakkoskuljettajana avittaa Petri Kanakoski. Pöydästä on Hyvistarosta Järvenpään suunnalta. Ja Arkkulat vajaa noin 10 vuotta. Ne ovat saavuttaneet Euroopan mestaruuden joukkueen kilpailussa tänä vuonna. Pöydästä on Range Roverilla, jossa on sopivasti hevosia ja V8 manuaa. Sponsorit ovat onnistuneet hankkimaan Hanhikoski, eli herra itse. Kuljetusliike Koskela ja Ministero Esko. Numero on 7 ja Kai Juonen ja Sippo Lurina. Mitä tuolla maastoautolijoista? Hän ei pyrästyä Tampereelta. Neljät ovat harrastaneet lajia 15 vuotta. Kai Juonen ja Sippo Lurina 5 vuotta. Juonen on saanut luokkamestaruuden tänä vuonna tuolla 2004. Ja nykyään heidät ajattelut edelleen samassa tänä vuonna.